Liisan laatikoista ja hyllyistä kuuluu rastaan laulua. Trumpetisteillä on vapaa päivä ja käyrätorvessa soi kertakäyttöelämä. Isä lausuu naparunon ja heittää elämällään häränpyllyä. Eija Tuovinen ja Ritva Sorvali ovat myös äänessä. Mirkka Rekolan muistikirjan sain 1970 isältä. Hän oli hoidettavana Hopeaniemessä ja toi tullessaan pienen sinikantisen kirjan. Pidän siitä kovasti. Seuraavat tekstit ovat Rekolan muistikirjasta. Tuli globaali ihminen. Hän täyttää itsellään sen tilan, jota yrittää tehdä. Ei taida olla paljon jäljellä. Ne, jotka ovat ajasta edellä, eivät enää ole siinä. Varatkaa aikaa riisuuntumiselle. Laki, jota ei poistettu. Syitten ja seurausten vanha liitto. Ja kaikki tuo, mikä on myrkyttymistä ihmisessä. Maassa, vedessä ja ilmassa. Et ole vain yhteydessä luomakuntaan. Olet sitä. Siinä se on. Introvertti maailmasi eteesi kumottuna. Avaruuksineen kaikkineen. Ja katsot itseäsi. Ja olet hetkessä poissa. Huudot eivät enää etsi korvaa. Ne etsivät suuta. Ja torvet puhaltavat torviin. Äiti sai samalla kertaa Hopeaniemestä tuliaisiksi Aale Tynnin Pidä rastaan laulusta kiinni. Rastaan lauluun vanhempani yrittivät välillä takertua, mutta linnun laulu kuului huonommin ja huonommin meillä kotona, kaiken riidan ja pahan olon alta. Runo, jonka nyt luen, on Pahat unet. Hamlet. Voisin elää pähkinänkuoreen suljettuna ja kuitenkin tuntea itseni äärettömien avaruuksien valtiaksi. Ellei näitä pahoja unia olisi. Tuuli on sanoja täynnä. Se sopertaa taukoamatta läpi lehvien hämmingin salamielistä viestiänsä kuin ammoin kuollutta kieltä. Mutta tuulen ja lehvien halki rastaan ainoa huilu, lyhyt laulu refrengeineen, joka alkaa, päättyy ja alkaa. Osaksi ymmärrän. Pidä rastaan laulusta kiinni. Vene tempoo ankkuriköyttään ja kiviin kolkuttaa. Vesi mustaa läikettä täynnä. Kuin mieltä katkeraa. Mikä on sinun, nuorukainen, joka rannalla harhailet? Olet kerännyt houretta kimpun ja tuskaa sylillisen. Pidä rastaan laulusta kiinni. Mikä muuttaa demoneiksi lapsuuden lempeät puut? Pykälälehtinen tammi haroo lonkero sormin ja vahteran avoin kämmen kääntyy, kouristuu. Salavihaiset juurensa nostaa kuusikin, joulupuu.
Pidä rastaan laulusta kiinni. Moni haave verhosi päänsä astuen venheeseen. Moni haave verhosi päänsä, jäi hiuksien hulmahdus. Jokin hipien silkkinen hohto. Jokin lämpö ja kosketus. Pidä rastaan laulusta kiinni. Se katkeilee ja se kantaa. Se on tieto ja porraspuu. Sinikka Tuohimaan Parantavat sanat -kirjassa tekijä etsii kirjallisuudesta ja taiteesta voimaa fyysiseen ja psyykkiseen toipumiseensa. Tuohimaa aloittaa kirjan 1200-luvulla eläneen persialaisen sufirunoilija Rumin, muslimipasifistin, teologin ja juristin runolla. Vähä vähältä vieroita itsesi. Tässä on sanottavani ydin. Sikiöstä, joka saa ravintonsa äidin verenkierrosta, muutut maitoa juovaksi vauvaksi. Sitten kiinteää ruokaa syöväksi lapseksi, viisauden etsijäksi, näkymättömän pelin pyydystäjäksi. Ajattele, miten voit keskustella sikiön kanssa. Voisit sanoa, ulkopuolinen maailma on laaja ja monimuotoinen. Siellä on vehnäpeltoja ja vuoren solia ja kukkivia puutarhoja. Yöllä näet miljoonia linnunratoja ja auringossa näet ystäviesi häätanssin kauneuden. Kysyt sikiöltä, miksi se on ahtautuneena pimeyteen, silmät suljettuina. Kuule vastaus. Ei ole mitään muuta maailmaa. Tiedän vain sen, mitä itse olen kokenut. Näet harhoja. Isä oli kuin sikiö. Hän vajosi 60-luvun lopulla tilaan, jossa pystyi näkemään vain oman maailmansa, oman totuutensa. Kaikki tuntui merkityksettömältä ja toivottomalta. Hänellä ei ennen pitkää ollut tulevaisuutta. Koska hän ei pystynyt iloitsemaan mistään aidosti, ei kenenkään muunkaan pitänyt iloita. Peilistä hän näki ruman ja epäonnistuneen ihmisen. Tavallaan hän itse kertoo 1970 siitä, miten häntä olisi voinut auttaa. Aatteeseen yleensä hän menetti uskonsa sodan takia. Työhön sen mitättömyyden ja palkallisuuden. Kotiin sen voimattomuuden takia. Hänet voi enää ajaksi pelastaa ihmisen lämpö ja ikävä. Niin, hänet voi enää ajaksi pelastaa ihmisen lämpö ja ikävä. Toinen ihminen on paras ja oikeastaan ainoa apu, joka masentuneella ja ahdistuneella tai sairaalla ihmisellä voi olla. Itse olen kirjoittanut näin. Kun käännyit minusta, jäivät anteeksi pyynnöt kurkkuuni. Kun unohdit silittää huoliani, alkoi otsani turvota. Valvoin öitä sydän jyskyttäen, pää tutisi ja hampaat narskuivat. Järjestys ja järki eivät paranna tätä tautia. Ei luja tahto, selkäranka. Ota minut syliisi. Aikojen myös ihmissielun nähtiin. Tomusta murheiden pois ikäväivän tähtiin. Mis enää tarvitsis, ei kokonaista jakaa. Mis rumuus vilkistäis
ja valo totuuden ois varjoton ja vakaa. Polulta pienuuden sen näkee suuren määrän, sydämen luottamus, niin sielun laulu soi. Se vaipuu vai menee, taas nousee huminoi. Se toivon laulu on niin kauan kuin se elää, niin kauan ihminen voi taistella ja elää ja voida enemmän kuin ihmisvoima voi. Kai Chydeniuksen Sielun laulun sarkian tekstiin lauloi Ritva Sorvali. Viimeisenä kuultava laulu Jätkä sen kun kuokkii on myös Ritvan esittämä. Seuraavat runoilijat ovat Södergran, Manner, Salakka ja Liehu. Mozartin käyrätorvikonserttoa Jyväskylän yliopiston sinfoniaorkesterin säestyksellä soittaa 1976 syntynyt poikamme Otto. Minä, oma vankini, sanon näin. Elämä ei ole kevät, vaalean vihreän samettiin puettu, eikä hyväily, jonka saamme harvoin. Elämä ei ole päätös lähteä, eikä kaksi valkoista kättä, jotka pidättävät. Elämä on ahdas kehä, jonka vankeja olemme, näkymätön piiri, jonka yli emme koskaan astu. Elämä on läheinen onni, joka kulkee ohitsemme. Tuhannet askeleet, joita emme kykene astumaan. Elämä on halveksua itseään ja maata kaivon pohjalla hievahtamatta ja tietää, että ylhäällä paistaa aurinko ja ilmassa lentävät kultaiset linnut ja nuolen nopeat päivät kiitävät ohi. Elämä on viitata lyhyet hyvästit ja mennä kotiin ja nukkua. Elämä on olla muukalainen itselleen ja uusi maa jokaiselle muulle, joka tulee. Elämä on laiminlyödä oma onnensa ja työntää luotansa ainoa hetki. Elämä on uskoa olevansa heikko, eikä tohtia. Älä mene liian liki uniasi. Ne ovat savuja, ne voivat haihtua. Ne ovat vaarallisia ja voivat kestää. Oletko katsonut uniasi silmiin? Ne ovat sairaita eivätkä ymmärrä mitään. Niillä on vain omat ajatuksensa. Älä mene liian liki uniasi. Ne ovat valhe. Niiden tulisi mennä. Ne ovat hulluus. Ne tahtovat jäädä. Lehdet leijailevat, tunnit, vuodenajat, huoneesta huoneeseen. Lumi tuulee ja aukoissa verhot. Autius seiniin nojaa,
talon levittää, varjot nojaavat ja narahtavat. Lumi, niin kuin matala eläin liikkuu, nurkkiin pesii. Jäätyvät harvat ruudut ja silmät. Jos lintu eksyy sisään, se putoaa. Ei lämmitä sitä tämä käsi, joka jäätyy. Täällä harhailevat vain vanhat äänet seinästä seinään, pesivät hiuksiin. Mieleni ohuen lumeen, jonka alla on suljettu syvyys, murtuneet aukot, pimeys tukehtunut ja elämänhaluiset hiiret. Sumu nouseekin omista silmistäni, ja katseeni eksyvät omien viidakkojensa hämäryyksiin. Sotkeudun elämäni lankojen hauraisiin verkkoihin, kun yritän nähdä itseni, mitä olen, miksi olen. Olen liian tyhjä tähän kevääseen, ja kaikkialla vieras. Kaikki on niin liikkumatonta. Eikä tuulta ole edes tulossa. Tämä lohduton yksinäisyys on osa minua. Vaikka jokainen vain minua rakastaisi, koko maailma olisi perhettäni, kaikki avaisivat lämpimät sylinsä minulle ja lukemattomat kädet ojentuisivat lohduttamaan, olisi yksinäisyyteni tämä sama. Miten yksinäisyys minusta leviää? Pensaat kuolevat pois, puut pakenevat ja näädät. Yön kylmyys työntyy hitaasti kauemmaksi kuin jäätikön reuna ja peittää pienet ruumiit. Puut ulkopuolella tyhjyyttä kannattavat. Yksinäisyys. Niin kuin kivi, puulta puulle siirtyy. Äärettömyyttä ja lunta. Suru ja lumi. Kielemme vanhimpia ugrilaisia sanoja. Tuhansia peninkulmia kuumissa sydämissä vaeltaneita. Suru ja lumi. Avaruuden vapisevat, valkeat, vaikenevat tähdet. Aloitin opiskelun Jyväskylässä opettajan koulutuslaitoksessa 18-vuotiaana. Monelle opiskelu on ihanaa aikaa. Minulle se oli kaaosta. Onneksi selvisin siitä kaikesta ja perheemme sotkuista. Isä joutui mielisairaalaan Seinäjoelle ensimmäisen kerran 1971. Uudessa, niin sanotussa yliopistossaan, hän niin sanotusti vieraili myöhemmin useita kertoja. En vastusta järjestelmää sinänsä, hän kirjoittaa ylioppilaslehdessä, vaan haluan nähdä ihmiset järjestelmässä muuttamassa sitä tarkoituksenmukaisin keinoin. Palvelemaan ihmistä järjestelmässä, jota on joka hetki tarkistettava tarkistetuilla kriteereillä. Olen matkalla Seinäjoelle oppiakseni yliopistoa, joka on tavallinen ihminen. Voikaa paremmin kuin toiset, mutta voikaa. Tämä ei ole ohje, vaan etsijän kysymys itselleen ja muille. Isä oli omalla Damaskoksen tiellään. Hänen junansa puksutti Jevtusenkon ei-kaupunkiin, ja jäi sinne useiksi vuosiksi
varikolle. Opiskelutoverini Eija Tuovinen ja Jevtusenkon juna. Olen kuin juna, joka jo kauan on törmäillyt kaupunkiin kyllä ja kaupunkiin ei. Hermoni on jännitetty kuin langat kyllä kaupungin ja ei kaupungin välille. Kaikki on kuollutta pelokasta ei kaupungissa. Se on kuin murheella vuorattu huone. Siellä jokainen esine kyräilee sulkeutuneena. Siellä jokainen muotokuva tuijottaa epäluuloisesti. Aamuisin siellä kiillotetaan parketit sapella. Siellä sohvat ovat petosta, seinät epätoivoa. Turhaan odotat sieltä hyvää neuvoa tai kukkakimppua tai vaikka hyvän päivän toivotusta. Kirjoituskoneet takovat monenkertaista vastausta. Ei, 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 ei. Ja kun valot sammuvat kokonaan, haamut alkavat synkän balettitanssin. Ennen pääset, piru vie hengestäsi kuin mustasta ei-kaupungista. Mutta kyllä kaupungissa on elämä kuin rastaan laulu. Se kaupunki on seinätön kuin linnun pesä ikään. Taivaalta hankkivat tähdet tulla käteen. Häpeilemättä kurottuvat kaikki huulet huulillesi, kuiskuttavat vain hiljaa. Kaikki on hölyn pölyä. Härnäten pyytää reseda tulla poimituksi ja lehmilaumat tyrkyttävät ammuen maitoaan, eikä epäluuloista ole puhettakaan. Ja minne ikinä haluat, oitis sinut sinne kiidättävät junat, laivat, lentokoneet ja lorisee, solisee vesi kuin vuodet. Kyllä, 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 kyllä. Mutta joskus, suoraan sanoen, on ikävää, kun saa niin paljon melkein ilman työtä siinä monihohtoisessa kyllä-kaupungissa. Parempi kuin minua heittelee ikäni kaiken välillään kaupunki kyllä ja kaupunki ei. Olkoot vaan hermoni jännitetty kuin langat ei-kaupungista kyllä-kaupunkiin. Oman pääsi sisältä kaikki se kusi, oli kirjoittanut isä jo 50-luvulla. 60-luvun lopulla alkoi kusipato murtua. Luen seuraavaksi joitakin isän 60-70-luvun taitteen kirjoituksia, ja välissä on Ahti Rytkösen napa-ajatelma sekä lopussa Pentti Saarikosken Mitä ne puhuu vapaudesta. Isän pisin teksti on katkelma reputetusta pääsiäisviestistä. Häneltä oli pyydetty 67 Jyväskylän seurakunnan lehteen puheenvuoroa pääsiäisestä. Seurakunta ei halunnut sitä kuitenkaan julkaista. Puhuvat kotinsa viihtyisyyden lisäämisestä, mutta mihinkäs panisivat TV:n? Parantaako laatua patentoitu tavara? Missä piilee räsymätön esteettisyys? Kaistaleen selustaa, etulinjaa ja ei kenenkään maata jokainen tarvitsee. Kertakäyttölippu, kertakäyttömuki, kertakäyttölakana, kertakäyttöelämä. Kuka enää pääsiäisenä muistaisikaan Betlehemin 2000 poikalasta? Arki huolesi kaikki heitä. Pikkujouluväki tässä kohtaa tiernapojille nauroi. Kävinpä tappamassa ja virtaan heittämässäkin ne 2000 kiharapäätä. Onko syy Herodesten? Kärsijää sen ketjun viimeisenä lyötiin, silloin Jeesus puusepän poika. Hän tarvitaan nykyisinä aikoina. Hiroshiman uhrisillan ristivarjojen, Hiroshiman uurnatuhkakirjearkiston aikoina, luvut Betlehemistä Vietnamiin turvonneet ja yhä niin edelleen turpoavat eri puolilla. Katso ihmistä. Miltä puolen kumouksen? Kummaltakin puolen. Jevtusenko on vaiti ja huutaa,
ja Vammelvuolla on kuuma ja kylmä. Jane oli povikiertueella Vietnamissa. Muistitko veikata? Missä raha, siellä mämmi. Missä nälkä, siellä kosto. Älkää mistään murehtiko. Mitä se tähän kuuluu? Katso Pekingistä käsin. Aatekko ehkäisyvälineitä parempi? Tutkimuksen tutkimusta kasvatustieteen, historian, konfliktin, rauhan. Kuinka monta Hiroshimaa vielä tarvitaan? Kuinka monta kestetään? Tietokoneetkin potevat jo päänsärkyä. Aivottaminen, sumuttaminen, henkinen sammuttaminen, myös murhatyötä. Pimittäminen paneetteluakin törkeämpää. Tuntemattomat tulevat haudat. Ei, ei ole siunattuja aseita. Kuules isi, me tehtiin jo valmiiksi siitä paperista ne pääsiäistiput. Kommentteja ei kaipaa paljon pläntti tää. Jeesus, Mao, Marx, vuoritiellä ihmistä itki. Muut, tuhos pallon. Ei ole mulla tahto vapaa, pakosta mä pidän napaa. Miten ne puhuu vapaudesta ja demokratiasta koko ajan jostakin? Ja mikä on tarkoitus? Ne haluaa pelastaa jotakin länsimaisen sivistyksen, josta ne eivät koskaan ymmärtäneet mitään ennen kuin jälkeenpäin. Antaa niiden puhua. Yksi sana heidät kaataa. Joku pastori kirjoitti lehdessä, että miten kävisi, jos Jeesus yhtäkkiä tulisi Helsinkiin. Tarjoilijatar pääsisi sisäisistä taakoistaan, eikä enää yrittäisi ansaita lisätuloja. Mitä ne puhuu? Leija. Niin kuin leija nousee, minä haluan lakata olemasta. Ja minä haluan elää kommunistisessa maailmassa, joka on yhtä eläintä. Se viene.